kukkasia. Ja mikä se on? Tää oli itse haukassa. Dini. Se on niinku dino. Ketsuporaptor. Siinä lukee ketsuporaptor. No, se on ketsuppiraptori. No ja vain nakkuja tuolla. Nakkuja. Mä en tämmöisiä dinoja. No ihan saman värisiä kuin nää kukkaset. No voi vitsi. Olas nyt, mikä maistuu täältä? Tulipas tomaattinen maku. Tää joku tomaattikossikin maistuu täältä. Niin maistuu. Ihan semmosen, mä en nyt saa päähäni mikä tuote Suomessa maistuu tämmöseltä tomaattikastikkeelta, mutta hei, sieltä tuli tommonen. Tää on varmaan, kato, nyt on ne, nämä, no. Mitä ne on? Mitkä ne nyt on? Nää on noi... No ne ukkelit kuitenkin, jotka menee siellä jääkaudella. Siinähän se on, siinä lapussa. Niin. Noi ukkelit. Kommentoikaa, mitä nää on. Ei me muistetaan. Nää on niin vanhoja jo, ettei me muisteta näitä. Kyllä sä tykkäät siitä. Tää on leffassa nyt. Tykkäät siitä pähkinänmetsästä. Niin on. On. Joo. Ja Sid on toi... No se hömelö. Niin. Mutta pisteitä. 2/5. Mä annan 3/5. Kyllä ton pussin syö, mutta siihen se sit vähän niinku jääkin. Onneksi on pieni pussi. Juu. Oli se 30 grammaa. Joo. Jees. Moi moi. Moi.